Ihan vitun kova. Okei. How to format. Yes. Moi, mä oon Patrik Törhönen, mä oon 3. vuoden AVM-opiskelija ja nyt mä näytän teille, että mitenkä formatoidaan Sound Device. Elikkä ekaksi täällä on tää ihan perus meidän menu, meillä on vähän mikkiä kiinni täällä, me halutaan formatoida siis tää laite, me just formatointiin tää, mutta mä voin näyttää sen reitin. Elikkä eka täältä mennään HDD-napilla, mennään HDD-he. Siellä me voidaan nähdä, että meillä on joku tiedosto. Ja sitten tuolla on tommonen drive, tommonen liuska tuolla sivussa, niin painetaan siitä uudestaan HDD, niin päästään tämmöiseen file tommoseen juttuun. Eli trash false takes ja sitten go to parent folder, painatte sitä. Ja sitten tässä te näette teidän koko HDDn, eli tämä laite on 788D HDD media, ja te näette, että paljonko siinä on tilaa ja paljonko siinä on vapaata tilaa. Painetaan tuolta Options-nappia, noin, niin sitten siellä on tommonen Erase, tai empty Trash, tai sitten Clear Copy Flag, täällä on niin monta optionia, niin täällä on tämmönen kuin Erase, ja sitten tässä on, että Format. Sitten painetaan vaan tuolta, että kyllä, ja sitten pitää painaa play-nappia pohjassa ja sitten kyllä, jos halutaan formatoida toi HDD. Ja tällä tavalla se onnistuu, kuulkaa. Kiitos Patrik. Näin. Sound Devices 7288T niin on ihan mahtava laite. Kannattaa käyttää ekoissa kuvauksissa, mitä pystytte. Älkää ottako zoomia, sillä ei saa tehtyä mitään. Tämä on se ainut ja oikea, ja kunhan sitä oppii käyttämään, niin kaikki on hyvin. Kiitos.